Tällä viikolla irrotellaan kehon ja mielen kangistuneita kaavoja, ravistellaan oikein kunnolla. Samalla opetellaan olemaan asettamatta itselle ehtoja ja rentoudutaan tekemiseen tässä hetkessä. Viime viikon hahmotelmat alkavat tarkentua ja pikkuhiljaa selkeytyy, mitkä osa-alueet elämässä kaipaavat työstöä ja huomiota. Kauneusinspiraatiota viikkoon tuovat rentouttava kasvohieronta ja perusponnarin tuunaaminen helpoksi kampaukseksi. Lantiota ja kehoa liikutellaan oikein urakalla myös tämän viikon Facebook-live-tunneilla. Viikonlopun mielikuvaharjoituksessa irrottaudutaan maasta ja rentoudutaan taivaan alla.